Mitä tapahtuu asiakkaidemme sujuvan arjen kulisseissa? Vuodesta 2010 olemme kehittäneet ennakkoluulottomasti valtion talous- ja henkilöstöhallinnon palveluja. Me Palkeissa hoidamme muun muassa palkanmaksun kaikille valtion työntekijöille ja huolehdimme valtion virastojen kirjanpidosta. Meidän noin 700 asiantuntijaamme työskentelevät mahdollistaakseen virastoille ja palkansaajille sujuvan ja mutkattoman palvelun. Digitalisoinnin ja automaation myötä talous- ja henkilöstöpalvelut ovat entistä tehokkaampia. Asiantuntijamme ovat asiakkaidemme tukena arjessa. Huomioimme toiminnassamme tietoturvallisuuden ja käsittelemme asiakkaidemme tietoja luotettavasti ja turvallisesti. Palvelumme vastaavat asiakkaidemme tarpeisiin ja asiakkaamme voivat luottaa siihen, että asiat hoituvat sujuvasti. Katsomme eteenpäin ja kehitämme toimintaamme voidaksemme auttaa asiakkaitamme paremmin. Yhdessä kokeilemme uutta, sillä uskomme vahvasti, että muutos ja kehitys luovat edellytykset tehokkaalle toiminnalle. Yhdessä tekeminen on meille voimavara ja autamme toisiamme saavuttamaan tavoitteemme. Se ei ole vain sanonta, vaan tapa, jolla työskentelemme päivittäin. Automatisointi ja robotiikka ovat osa toimintaamme. Niiden avulla tehostamme prosesseja ja mahdollistamme entistä nopeamman ja tarkemman palvelun asiakkaillemme. Panostamme avoimeen viestintään ja kuuntelemme työntekijöidemme näkemyksiä, sillä tiedämme, että parhaat ideat syntyvät yhteistyöstä. Meille on tärkeää olla asiakkaidemme luottamuksen arvoinen. Olemme turvallinen ja asiantunteva kumppani. Kehitämme toimintaamme yhdessä asiakkaidemme kanssa. Asiantuntijuutemme ja sitoutumisemme kumpuaa jokaisesta yksilöstä. Palkeet. Yhdessä olemme enemmän, yhdessä olemme vaikuttavampia.